Morjes, sitten tehdään jäälyhtyjä. Jouluaatto, pistin mä jo aattona 22. päivä illalla. Jäätymään oli semmonen napsakka 10 astetta pakkasta. Jäätyvät siinä ja koko eilisen päivää. Nyt on sitten jouluaaton aamupäivä, eli 1,5 vuorokautta ovat siinä suunnilleen jäätyneet. Ja hetken sulatin sillä, että lähti tuo jäämassa irti tuossa lämpöisessä ja näyttäisi ainakin siltä, että jäätymistä on riittävästi. Umpijäässä ne ei missään nimessä ole. Ei ole niin kova pakkanen, mutta maltti on valttia ja myös hyvä porakone voi olla tarpeen siinä vaiheessa, kun kipataan se vesi tuolta ulos. Tää hommahan menee silleen, että tämmönen 10 litran ämpäri esimerkiksi on ihan käytännöllinen ja se mikä tässä on päällipunta, siitä tulee pohja ja kipataan se tähän ikään kuin alustaksi ja siinä meillä on jäälyhdyn aihio. Vesi pitää sieltä saada pois. Pinta lovetaan rikkomalla siitä, että laitetaan kynttilä sisään, jotta se saa sitten happea ja on siellä tuulensuojassa. Mulla on ollut tapana ottaa vedet irti ihan poraamalla täältä porakoneella läpi reikä, niin saadaan se vesi sieltä pois. Tässä ei saa painaa ihan liiaksi, ettei saa sitä jäätä rikki. Katsotaan miten onnistuu tällä kertaa. Vesi alkaa sieltä virtaamaan sitten ulos omalla painollaan. Tässä vielä toinen lyhty. Toinen lyhty ja siitähän pääsee näkemään sitten, että suunnilleen mistä kohtaa kannattaa lähteä poraamaan. Jonkun verran paksu pohja siellä on jäätyneenä. Ja sitten on se kriittisin vaihe, pitää saada tää kaiverrettua tää kansi tästä jääpalasta pois. Mä oon puukolla yleensä tätä hommaa tehnyt. Tämähän on tää, mikä oli tuo pohjan puolella jäätymässä ämpärissä, niin tämähän on selvästi hauraampi ja heikompi. Ja tähän yleensä sopiva kerros kertyy, mutta tässä saa olla varovainen, että ahnettiin puukolla, koska helposti lohkeet on jää sitten liiaksi. Maltti on valttia sekä jäätymisessä että tässä viimeistelyssä. Se ei haittaa, vaikka noin putoo tonne nuo jääpalat sisään, ne saa sieltä kyllä poimittua. Sitten kannattaa ottaa reunalta tämmönen irtonainen pois aika reippaalla kädellä, ettei se sulaessaan sitten kun kynttilä lämmittää, niin valuta siihen kynttilän päälle ja sammuta sitä. Noin, se alkaa olemaan valmis. Sieltä voi hileitä ottaa pois, eikä haittaa, vaikka niitä sinne vähän jäätyy. Pohjalle pysyy kynttilä paremmin paikallaan. Siinä meillä olisi ensimmäinen jäälyhty valmis tältä joululta. Onneksi saatiin sen verran pakkasta, että homma toimii. Ei muuta kuin näihin tunnelmallisiin hetkiin. Moi moi!